Kauan taas, että se pyt tulee niinku sun apujen väliin ja rentoutuu. Ja just, että sulle ei tule oloa, että sä oot vähän liikkeen edellä. Työstät loppuun asti. Työssä vaan. Sä pääset rentoutumaan. Palavaa. Jatka turaa pitkin. Ja töihin vaan. Näetkö sä, Pasi, miten tää rupee käyttää itseään noille innareille aika hyvin? Joo. Yhtäkkiä niinku. Niitä tulee tehtyä vaan ihan liian vähän. Ei jaksa itse kantaa. Odota. Jaa, hyvä. Anna. Oikein hyvä. No kerran vielä, Laura, et heitä ohjaa pois, vaan pääset niinku hevosen kanssa ja ihan loppuun asti. Jees, yhden kerran vielä, että se sisäpohja on läpi. Mietit just sen etäisyyden. Oikein hyvä ratsastusta, Laura, muuten. Hyvä. Joo, super. Vaihdetaan suuntaa ihan sormi koko käden sijasta. Ja sit just viridattu. Eikä painetta, vaan ajoitusta viridattu. Joo. Ja sit taas sama. Hyvä, Laura. Ja sieltä vielä yksi vaihto. Joo. Ei oo kauhean moni 6-vuotias, kun noin hyvin vaihtaa. Vai mitä? Ja aika herkästi. Ja rauha. Ja odottamaan. Super. Kaarteen läpi. Katsot minne meet. Odota. Joo. Ja 1, 2, 3, 4, 5 ja ridaa. Ja kaarteen läpi.